Hyvää huomenta ja tervetuloa tämän kanavan pariin. Nyt lähtee ensimmäinen video, missä mennään I Am Your God-bändin kanssa Norjaan. Voilla huomenna keikkaa Harstadissa, eli nyt lähdetään aika pohjoiseen Norjaan. Meikäläinen on siis Pakaslahden Tuomas, joka on kulkenut I Am Your Godin kanssa aika monella keikalla siellä täällä, vähän niin kuin Hans Lankarina seuramiehenä ja roudarina, rumputeknikkona, videokuvaajana, mitä näitä nyt löytyykään. Mutta kello on nyt vähän yli 7. Bändin rumpali Atte oottelee minua tai ottaa minut Limingasta kyytiin, joten ailanpa sinne aluksi. Matkasuunnitelmana on siis ajella tästä nyt ensiksi Liminkaan, siitä mä hyppään Aten kyytiin. Ja Aten kanssa ajellaan ilmeisesti Pelloon, missä vaihdetaan sitten vielä kerran autoa. Ja sieltä ajetaan Kilpisjärvelle, mistä mennään rajan yli. Ja sitten aletaankin olla jo kohta pelipaikoilla, mutta kyllä siinä vaan on matkaa tähänkin rupeamaan, kun aletaan painelee sinne lähelle Tromssa. Tänään siis tarkoitus ajella sinne ja huomenna on soundchecki kello 12 päivällä, joten hyvähän siellä tietää olla hyvissä ajoin, eikä tuu semmoista älytöntä kiireen tuntoa. Oho. Jaha, hyvää huomenta. No huomenta. Sitten matka starttaa kohti Norwegian. Lentokentälle ja siellä ottaa Norwegian. On se kielimiehi. Kohti Norwegian. Norwegian. Joka pitää kohta laata. 47. Häh? Niin prosenttia, mutta kilometriä. Elää saatana. Kyllä se näin Inkantturoilla vois. Niin laata. Niin. Joo. Limingassa valjennut aamu kauniina. Ei muuta kuin ajellaanhan Norjaa kohe. Iin Kuivaniemi. Tästä otetaan reissun ensimmäinen lattaustauko. Saapa nähdä montako me vielä joudutaan tekemään, mutta tästä nyt ainakin ensimmäinen. Eihän näitä aivan älyttömästi onneksi pitäisi joutua pitämään näitä lattaustaukoja, kun Pellossa vaihdetaan sitten vanhan kansan polttomoottorikäyttöiseen autoon. No niin, aamupalalla käyty Nelosparkissa ja jälkiruoka dakapotku syöty. Matka jatkuu kohti Pelhoa. Kyllähän meillä Piruviet tuli nyt mutkia matkaa. Sieltä toinen auto saattue soitti, joka on Rovaniemeltä ajelemassa, että ei taho toimia se polttomoottoriauto. Kuulemma nykkii ja pomppii ja ei taho käydä kunnolla. Että meinasivat vaan pojat, että alkakaapa kattoo lattauskarttaa tuonne Pohjois-Suomeen. Että se häätyy varmaan sitten painellakin tällä sähköpemarilla sinne perille asti. Mutta kyllä se on semmonen homma, että ei pitäisi polttomoottoriautolla lähteä Lappiin, kun ei ne taho toimia. Joo, siinä meillä on yhdistelmäparkissa. Eiköhän tuosta nyt joku vielä mahu tuohon väliinkin tarvittaessa. Ja annetaanpa siinä vähän aikaa töpselin nokassa ihmetellä. Kyllä kai se rupesi lattaa. Nyt ollaan Pellossa ja kyllä meidän pitää nyt tehdä jo 3. lattaustauko, että saadaan varmistettua, että päästään sitten Muonioon. Siellä varmasti seuraava. 3 bändin jäsentä hyppää tästä kyytiin. Ja voisin väittää, että kohta on aika ahtaat tunnelmat, koska tämähän on tämmönen niinku 3-sarjan pemari ja tännekö 5 aikuista ukkua hyppää kyytiin, niin voi se olla, että täällä on ihan semmonen tiivis tunnelma. Ja saapa nähdä, että miten tämä alkaa hörppään tuota sähkönpaskaa, kun lähdetään sitten sinne Norjan vuoristoisille ja mäkisille teille ajamaan kärry perässä vielä, niin ajetaanko sitä 50 kilometriä ja ollaan taas lattaamassa. Ei onhan tässä jotakin muutakin kuin pelkkiä latauspisteitä. Me ajateltiin, että se on tuo vihreä pysäkki semmonen, että siellä on vaan noita lataustötteröitä. Tuommoinen kusiuus kiia ja mukaan paskana. Päivä! Ja kun tämähän on niinku S-mersu tämä takapenkki. Ei helvetti. Siellä on vänkäri, karttorilla on jo vittu karho auki. Ja nyt sitten ei pojat mitään niinku amiskulman ohi penkkeen. Vittu saatana. Karavani lähestyy kohti Muoniota. Ai saatana! Siinä pidetään pikkubreikki, missä taas lataillaan tätä sähkövatkainta. Ja siitä seuraava pysäkki on... Mikähän olisi seuraava kunto? Kilpisjärvi! Kyllä me sillä Tullissa varmaan sitten nähellä. Ai jaa, no niin. Reissun latausnumero kerta 4. Ja nyt tämä jostain syystä vaan väläkyttää tuommoista keltaista, eikä mene sinisiksi vaikka kuin toivoisi. Se on vähän tympiempi paikka, koska meidän pitäisi nyt melkein saada tämä tankattua, että päästään... Enon tekijöille on 48 kilsaa, niin siellä on seuraava vaihtoehto. Se mahtaa tämän tulomatkan tai menomatkan ajot olla meikäläisen osalta ajettu.
Siitä kun saadaan auto kohille, niin lähtee tankkausnumero tai latausnumero 5. Peusti, joo, Fesse. Kyllä niitä aika monta tulee varmaan Fenaali. Enontekijällä siis ollaan nyt ja 5. kerta kun lyövään piuhannokkaan tämä auto. Nyt lähdetään käymään tuossa Nesteellä äpöstään, kusella ja tietenkin voisi vaikka jonkun kaljankin ottaa. Olli Halonen tulee, ei mennä kyllä. Burgerit ja makkaraperunat syöty. Oli hyvät. Shout out Enontekijä, ei kun Kaare Suvanto. Kaale Suvanto. Kaaleen Suvanto. Tuosta pikku jälkiruuat ja nokka kohti Kilpisjärveä. Ja katsotaan, olisiko sillä tulli auki, niin päästään tullaamaan nuo poikaan tavarat. Hei, tuolla alkaa olla tuommoista oikeesti nyppylää, mikä on pilvissä. Joko nämä ovat vuoria sitten kun on teräviä. Katsottiin, että tuossakin alkaa olla jo jonkunnäköistä nyppylää, mutta tuolla kaukana, niin tuolla... Korkalovaara nousee. Niin onkin. Someroharju. Se on se Kepnekaise. Mitä? Täällähän taloja täällä saanan juurella. No. Nyt sitä ollaan Suomen ja Norjan rajalla. Voikin nimittäin pitää tullata nämä kaikki soittokamat, mitä viien tuonne Norjaan, ettei vaan olla myymässä. Tuolla sitä pitää vissiin käydä tuolla toimistolla näyttämässä jotakin lippulappuja ja maksukulma ainakin 500, että sai viien nuo kamat tuonne Norjaan. Niin ei tämä nyt ihan ilmasta lystiä oo. Eikä olla mitään edes menossa myymään, vaan pelkästään pojat käy heittämään keikan, niin siitä ei sitä jo pitää sen verran maksaa. Niin aika kallista lystiä. Nuista selvittiin tullista yli ja eivät pojat käynyt edes katsoa, että mitä meillä on. Riitti liput ja laput. Niin olit sanomassa siitä, että eivät kokeile kenenkään muun kuin passotaiteilijan pyllyreikää, vaan sehän on tottunut siihen. Se on peruskeikkareissu. Tää aina perse kairata. Siinä Atakartessakin luki, että passotaiteilijan persen halutaan tarkistettava. Niin se on. Oli housut kintuissa ennen kuin kukkaa pyysi. Roikalla oli omat kumihanskat, mitkä se antoi niille. Otahan tuosta poika. Katoppa tuota vuortakin tossa. Tuossa keskellä tuollainen On se uskomaton katsoa, että täällä on tämmöiset maisemat niinku oikealla kädellä ja sitten tuossa vasemmalla kädellä yhtäkkiä vaan huoltoasema ja joku kauppa. Saikohan tuonne mennä edes uittaa sinisiä varpaita? Terve! Mun nimi on Tuomas ja tämä on mun 7. kerta laturissa tänään. Ja matka jatkuu. Mehän löydettiin täältä spaari. Kylläkään meidän häytyy täältä hakea muutama olutko. Se on vissiin täällä Norjassa, ettei myy 8 asti kaljaa, niin pitää melkein käydä nyt tuossa kaupassa. Meistä kaikki onkin yli 30. Patsi Erik, on 29. Perkele. Ja näin se napsahtaa Norlandin Guld. 9. Sovitaan niin. Pohjolan kulli. Opimme tässä matkalla, että jos tämä on sininen, niin tämä on kylmää. Takapenkillä on ahasta. Päivä! Ai, meillä olisi vieläkin. Tuntuu, että mehän ollaan matkustettu koko päivä. Aika lailla. Ja meillä on vieläkin 3 tuntia tuonne määränpäähän, niin kyllähän tästä tuli melko reissu. Tämä ei ole enää juomakuntoista tämä minun kali. Hei joo. Tää on lämmin. No kato, ei ole Mulla poro, oli häijin ei ole porosiini. Näytäpä siihen. Tuo häijin Se on, kato, se on vaalea. Erkkonen paljon meillä on nopeusrajoitus. Maisemaa. Keikkareissulla Norjassa. 13 tuntia ajettu. Mikäs tässä? 43 minuuttia seuraavaan latauspaikkaan. Ja siitä ajaa joku 2,5 tuntia. Eikö en mä oikeesti? Eikö tämä pitänyt kestää 8 tuntia tämän matka? Lataus numero 8 tälle reissulle. Kyllä suosittelen Norja-reissulle lähtemään jollakin muulla kuin sähköautolla. Kyllä tämä on yhtä pysähtely. Itekin kyllä sähköautomiehenä niin suosittelen lähteä jollakin ihan muulla kuin sähköautolla. Mitä sinä lukee? Numero 9. Mikäs tämä on? No tämä on nyt se hengitys. Onko tämä se... Kohta ollaan Erkkonen perillä. Mikä fiilikset? Vähän janottaa, väsyttää, vituttaa. Mutta meininki on hyvä, maisemat on upeat, oikeastaan jopa ihan mukava ajella. Mä en haluaisi tätä päivän loppuisi koskaan. Tuohon yöaikana tullut tommonen Ronja Aurorakin satama. Teistä ei illalla edes hoksannut, että tämä on aivan hirvien näköinen tämä itse mesta. Hotelli on kyllä kaunis ja korkea ja laadukas, siitä ei pääse mihinkään. Ja hyvä oli aamupala. Täällä on valmis setti. Täällä on
Oho, ja ajeltiin saatana Norjasta tänne minun setin kanssa. Norjasta. Ei oo totta. Eihän mennyt ala tähän. Näillähän sinä soitat tänne. Mihitetty nuo pasarikki. Täällä on kaikki viimeisen päällä. Ei puhettakaan, että aletaan noita turhaa tänne rajaamaan haitolla. Siinä se on illan päälle yleisöpojilla. Teilläkin löytyi ajokuntoinen kuljettaja ja... No löytyyhän se viimeinenkin kadonnut lammas täältä. Joo. No niin, ei kuva enää, voit rentoutua se aina niin. Joo! Satana sento. Joo. Kyllä löytyy. Ollaan vähän etuajassa. Ollaan vähän etuajassa täällä. Meillä on tullut 3 eri aikataulut, niin sehän pitää mennä se aikaisimman mukaan tietenkin. Onko ne 3 eri aikataulut soitollekin? Ei oo, kyllä se pitäisi olla vissiin 19.45. Se oli se IAYGn viime kesäinen keikka siellä Varpajaisrokissakin ihan hienolla paikalla, mutta kyllä mä väittäisin, että tämä vie jo voito. On kyllä viimeisen päälle maisemat. Voi helevata. Miten Attemankilla tällä menee? Mulla jäi vähän nyt paitsioon tämä sun rumputekniikkona oleminen. Mä ajattelin, että kun sulla on täällä tämä setti pystyssä, että ei mun tarvitse tehdä mitään. Suuri homma tehty, kun se on tuossa pystyssä. Ei tämä ole nyt ruveta oikeastaan soittelemaan. Niin, se on. Piti tosiaan selvitellä tuossa vähän Interwebsterin kautta, että ei ole mitään sotilastukikohtia aivan tässä vieressä, että kestäisikö illalla ottaa pikku drone-pätkän tuosta poikan keika-ajalta, niin kyllä ilmeisesti pitäisi onnistua ja kysyttiin vielä tuossa järjestäjältäkin, niin kuulosti, että ei mitään, antakahan mennä, kun ette ole vaan tuossa ihmisjoukon päällä. Voin kertoa, että on bäkkärillä nyt puitteet kohilla. Se on pommi varmaan. Että huomenna pitää lähteä niin aikaisin. Eikä tältä vitin lähteä. Eikä tältä vitillä. Ja täällä vielä tämmönen oma lounge. Atte otti heti paikan haltuun. Soundcheck tehtynä. Nyt lähdettiin poikan kanssa käymään syömässä. Tää tultiin takaisin tänne hotellille ja nyt käydään tuossa on joku O'Learys. Käydään äpöstään ja sitten parin tunnin päästä takaisin sinne alueelle ja sittenhän se alkaa pikkuhiljaa showtime lähenee. Eipä me mentykään tuonne, kun siellä aukeaa keittiö vasta tunnin päästä, niin mennään tänne House of Burgersiin. Attemankin saa jo eväät. Näytäpä pyörätäpä vähän sitä hampparia tänne päin, että miltä se näyttää. Karamellisoitua sipulia, pekonia, juusto, tomaatti, jotakin majoneesia ja saldei. Haju on kyllä aika hyvä. Tää on, tuo oikein tuonne lihasan näköinen tuo pihvi. Sitten tärkein rimakka. Kunnolla se maku. On hyvä, mutta tosi basic. Se on just sen makuinen, miltä tää näyttää. Siinä on 23 euron burgeri ja 7 euron bataattirannet. Ja ei näitä nyt aivan hirveästi oo. 7 Niin 6 euroa sitä dippiä, joo. Otetaanpa tuosta pikku maku. Tuossa on kuule kate kohillaan noissa pataateissa. Se on paska tämä chili-dippi. Ei oo nähnytkään kotipizzan chili-dippi. Mä otin 2 dippiä, että kun 7 euroa maksaa nuo pataattirannet, että kyllä niitä tuli sen verran, vaan ei näköjään. Oikeaoppisesti kun syödään hampurilaisateriaa, niin ensin syö nämä raneet ja sitten vasta hamppari. Hinta ja kokoon nähen pataattiranneet 1/5. Oliko ne edes hyvän makuisia? Ei. No se varmaan johtuu, että tuo dippi oli aika paska. Ja sitten itse burgeri. Tämä vissi oli samanlainen kuin Atella, niin ei ole kovin korkeat odotukset, kun kuulosti jo äsken, että ei ole kovin hää. Ja meni kuulkaa päiväpilalle, kun ensin söi ranskalaista, nyt vasta syö burgeri. Eihän pojat ole tuommoisia, että syö ensin kaikki ranskalaiset. Sitten kun maha on täynnä sitä ranskalaishöttöä, niin sitten vasta syö se burgeri. Reilu 30 euroa hintaa ja makua ei juuri ollenkaan. Kokonaisarvosana 1/5. Tämmöstä se lienee tämä rock-elämä yli 30-vuotiaana. Tässä sitä pötkötellään sängyllä ja odotellaan, että pojilla alkaa keikka tuossa parin tunnin päästä. Puolen tunnin päästä lähtee kyyti sinne alueelle, niin kai me sitten aletaan sinne suuntaan. Ai tuo Uljan Root soittaa täällä. Mikä? Scorpions-tyyppi. Niinkö? No vittu se soittaa täällä. Scorpions se soittaa teidän jälkeen. Kyllä se vaan keikka rupeaa lähestyyn, kun panosvyö on kaivettu esiin. Naurattavan pitkä.
Should I take a beer? What do you think? Should I have one beer? Good idea. Pitäisikö tehdä vähän useamminkin nyt? Joo, tästä näkee hyvin. Nyt meni 90 kulumma. Joo. Sehän kuulostaa, että tässä on aivan Amerikan meininki, että päästään ihan kyytillä tuonne lavan taakse. Ja Niin. siitä sitten lavalle ja ei muuta kuin pojat laittaa rampan kalakatta. Kamparolata. Näin se on. On perusluomuviljeli, että ei rattoria pitempiä matkoja. Kävely. Ei puhetta. Näin se on. Now we go! Off we go! Saa nähdä mitä tästä tulee. Parsuseinä niillä meidän... Siis niinhän me tehtiin. Miettii, että Another Day sitten Flovensin jälkeen vielä Enkorna jos on niinku semmonen homma, että näyttää siltä. Noniin, se menee hyvin. Me aloitetaan 5 minuuttia myöhässä ja... Ei tarvista. Mä vaan laitan sitä Mä aloitan suoraan se. Sä haluat laittaa se intro nyt. Se kyllä, eikö sä laittaa 10 niin vaikka nyt? Niinkö? Can we just check the kick trick real quick? Yeah, okei. Showtime in 3 or 2. Tuleeko se Atte Välisä pois sieltä ollenkaan? Se ei tuo mies paljon ressaa. Mistä tulee savu? Mistä tulee savu? Ei oo meidän. Ei oo mulla nappi pohjois. No niin pojat. Mitä vittua? Ei, mitä vittua? Saatana viime minuutilla niitä biisejä katso. Onko nyt se? Vittu kun kato, meni säätää sillä kun ryyskävi niillä sillä. Ota. Ei se oo mitään! Mikä voi soi? Se Mennään. Another Day. Joo, sitten lopussa. Joo. Alkuperäiset väliin mukaan. No niin. Kakos! Tai joko mennään? Mennään vaan. Ai nyt me mennään. Mennään vaan. Ilmaiskuja lähtee. We would like to have one picture with all of you lovely fucking people. Almost ready? 1, 2, 3! No niin. Se on pojat keikka nakattu. Tosi hyvin kuluki soitto. Tein kato siinä soundcheckissa semmosen pienen säädön, että nostin kitaraa semmonen 4 senttiä ja 83 milliä ylöspäin. Sen jälkeen niinku löytyi oikealle kädelle semmonen hyvä asento ja sitten alkoi niinku... Silloin liikkuu. Mulla oli hyvä, kun kakkospiisin kohdalla korvamonnarit oli niin mutkalla, että mä vaan revin ne tuolta ja heitin helvettiin ja vedin niin sanotusti au naturilla ravdoggasin, niin kuin nuoriso sanoo, niin oli semmonen vapaa kuin taivaan lintu tuossa. Katteli menemään vaan ja ei paljon klikki korvissa nakuuttanut, mutta ihan sinne päin se kuitenkin meni. Mobiilatit isken niskaa, kun oli tuossa nukui vähän niin ja näin ja niskaa vihla joka suuntaan, kun käänsi päätä. Niin vähän oli niinku kankikaikkonen meininki, mutta kyllä se niska alkoi lutviutumaan siinä keikan loppuun. Niin. Joo, mähän katsoin tänään lopussa jo valssaat sille. Juu. Kankikaikkonen Joo. tanssitähti. Kyllä se sitten huomenna taas näkee, kuinka on niskat kipiä. Niin se. Ateen suoritus oli ehkä semmonen 7-. On se aina tuolla hirviellä kiireellä, niin saa just vähän laitettua sinne päin tuo setin tuossa noin. Ja oikeastaan sitten sekään ei mennyt ihan niin hyvin, niin
Se oli vähän semmoista kurottelua ja haaristelua ja kaaristelua. Meidän introjen ja näiden kanssa, niin niiden kanssa tuli jotakin ihmesekoilua. No ihan 0/5 suoritus iteltä, mutta minä sanon aina tätä, että se on 0/5 ja ei ole vielä kertaakaan mennyt ikinä huonosti, niin en minä sitten tiedä, mikä on mulle täydellinen. What was the atmosphere like here tonight? Great. Yeah. I have to say I haven't yet played in a stage like this where you can just look at the view behind the audience and lose yourself in the moment. I really enjoyed it. Ja taas sitä ruvetaan syömään. Atte ottaa jo makua. Hirvikebappi. No maistuu tämmöiseltä intialaiselta. Siinä on naanleivät mukana ja kaikki. Kiitos hirvikebabista. Väittäisin, että tämä oli parempi kuin se päivällinen hampurilainen. Kylläpä ne nyt on festarit nähtynä. Lähdettiin eilen tuonne hotellille ja eiköhän me lyö kohta kuule päätä tyynny. Se on 8 tunnin päästä lähtö vai 9 tunnin päästä lähtö. Mitä jos aulabaarin kautta kuitenkin? Ei. Mitä? Ja det är första. Kiitos huone 415. Kello on 6.53. Nyt lähdetään siis ajelemaan jo kotiin päinkö. Bändin kitaristilla pitää ottaa lento Rovaniemeltä 11 illalla, niin silti pitää lähteä näin aikaisin. Ja kukapa sen mukaan joutuu ajamaan kuin itse heti näin aamusta. Mutta mikäpä siinä on tilaa siinä kuskin paikalla kaikista eniten. On se ukkokin vähän aamusen näköinen vielä. Rankkaa tämä rock'n'rolli bänderinä oleminen. Se on Atelapen Marki aivan saveessa. Näinhän joutuu tiskaushommiin, kun pääset kotiin. Näette kyllä tuolta sisältäkin, että on vähän saveessa. Joutuu tiskaushommiin sieltäkin. Täällä meillä Juhan uljas kärry ootteli. Kun nyt sattais kaatamalla vettä, niin on vähän eri fiilis. Joo, ehkähän te niin erottamat työjohtajat. Se on siinä johdettu. Siunatkaa Mattia, se on hoitanut kaikki tänne valaamiksi. Ei tarvi muuta kuin lyö kärryperää ja lähteä veteilemään. Sinne lähti pojat eilen kohti Rovaniemeä. Me ollaan nyt siis pellossa. Matka on tehty semmonen 12 tuntia jo. Hyvinkin pitkälti kyllä. Kyllähän tämä oli melko homma, mutta alkaa se nyt tietenkin olla vähän niin kuin loppusuoralla. Ja kyllä tämä nyt huomattavasti helpottaa, kun ennen kuin 3 ukkoa tuossa samassa pikkusessa ripulikiikussa, niin kyllä se tästä. Ailapa kotia päin. Nyt ollaan jo niin lähellä kotia, että voidaan sanoa, että ollaan ihan kotikulmilla. Tai ainakin minä oon. Kerrankin näinpä, että tullaan pohjoisesta, niin se on Atte, joka jatkaa vielä matkaa, eikä itse. Käytiin tuossa Tupos-appsilla vetäsemässä lehtipihivit naamariin ja nyt odotellaan, että saadaan semmonen 80 pinnaa akkua. Ja sitten lähdetään Lumijoen kautta Ylivieskaan. Jätetään Moolokki Lumijoelle ja Atte jatkaa Ylivieskaan. Ja tarkoitus on, että Atte pääsee enää sitten lattaamatta kotiin. Kello on nyt tosiaan jo 12 ja olisiko tämä nyt kuitenkin sitten jo 9. lattauskerta? Kyllä se saattaa olla, joo. 9. lattauskerta varmaan myös niin kuin tähänkin suuntaan, että ei tämä nyt. Ja tuossa kun laskeskeltiin, että melko lailla yhtä kauan kesti ajaa sinne kuin tänne takaisinkin, niin ei tämä on aika hiasta tämä matkan teko. Mutta kaiken kaikkiaan mukava reissu. Meni sillain niinkö lähestulkoon suunnitelmien mukaan, ei mitään semmoista isompaa hämminkiä. Tämmönen ensimmäinen video tälle kanavalle reissu tehtynä. Muista tykätä, muista tilata kanava, jätä jotakin kommenttia. Näitä videoita tulee tänne sitten jossain vaiheessa myös lisää. Palataanpa ensi kerralla.